Joo, sehän on sunnuntaiaamu. Sunnuntaiaamu ja tässä ollaan mustan kaverin kanssa. Mustan murjonin kanssa ollaan tässä lähdössä aamukävelylle. Eilen tuli käytyä niin entisen koiran haavalla. Vein sinne lyhyt ja lyhtyjä vähän ja vähän talvespalloja. Ja niitä entisiäkin kavereita pitää ystäviä muistaa, vaikka ne on kuollutkin. Ei niitä saa unohtaa ikinä. Ensi lauantaina tosiaan jos pitää sitten sitä potturaliioa. Siellähän on varmaan nyt kahtoja, jotka ei tiedä mikä se on, mutta sanottaa nyt lyhyesti. Elikkä se on radio ja siinä soitellaan musiikkia ja laajasta laetta. Aika paljon ysäripoppia ja tämmöstä. Ja sitten puheluta ihmiset soittaa sinne, katsojat ja rupaatellaan vähän ja näin poispäin. Ja pari olutta. Ja oluttakinhan siinä tullaan sitten aina otettua sen kaiken lomassa. Ja kai sitä nyt melkein 7 kuukauden jälkeen niin pystyy niin pari ottamaan. Minä pidän varmaan sitä jatkossa aina sitten niin pari kertaa kuukaudessa, että ei sitä joka viikonloppu kuitenkaan niin tulee sitten piettyä. Android on tosiaan päivitetty se sovellus. Mobiililaitteen kautta pystyy puhelimella tai millä vitun tabletilla kuuntelokin, mutta videokuva ei voi näe siinä Androidissa, mutta se saattaa tulee joskus myöhemmin. Mutta sitten jos katsoo tietokoneella, niin näkyy se videokuvanni. Videokuvanni studiosta ja näin. Tää kahti, jos tähän videoon tekee joku testipätkän siitä radiosta, että miten se esimerkiksi se kännykän kautta kuuluu ja näin. Mä olen musta, musta murjani. Mä olen bruno, mä olen bruno. Mä olen musta, musta murjani. Sehän on brunolla ensi viikolla rokotussi. Oliko se keskiviikkona? Käyn vähän rokotuksessa kuule ja lääkäri vähän pistää piikillä sinua. No alapas tulla nyt. Siellä on, kylläpä nyt merkkailla, niin vähän joka pusikon kohdalla jalka pystyssä. No, merkkailehan raahassa, niin tiettävät, että oot kulkenut tiellä. Tiettävät, että siellä se on musta murja, niin kulkenut kuule. Siellä on Iisalmen Sanomissa tänään ollut juttu. Tässä tulee pottukoiran manttelin perijät. Hippimake, perse on siellä ja sitten aar. Joo, kyllähän näitä blokaajia on paljon tullut. Uusia tullut ja uusia männö. Välillä tullua blokaajia ja välillä männöä blokaajia. Palikos niitä nyt Suomessa on blokaajia? Katsotaanpas. 547 blokaajia on Suomessa. Minä olin 35. tilattuin kanava. Mutta sitten jos näyttökertoja kahtos, niin sitten minä olisin ylempänä. Mutta hyvähän se on, että niitä blokaajia on, niin sillä on kaikille sitten jo oma katsottavata, että kaikille varmaan löytyy se oma kanava, mitä kahtoo. Että valinnanvarasta se ei ainakaan ole kiinni. Elikkä tämmönen on tämä potturadion sovellus tässä puhelimessa. Ja siitä vaan pleeta painetaan sitten. Tämä on potturadion testiä. Uskomatonta kyllä. Olette tällä hetkellä Mersun peräkontissa kuuntelemassa tätä testipätkää. Ja ensi lauantaina on sitten tosiaan oikeita lähetystä. Ja näin se homma toimii ja etenee. Ja tästäpä jatketaan sitten musiikin parissa. Ja jääkää sinne vaikka vetämään käteen. This is Cartoon Serie, The Magic Man.
Magic Man vs. Killer Car. Are you trying to drive over my body? I come and drive you. You can try. I am Magic Man. Okay. No, I come. Come, okay, come you. I know the magic, you are in the air. Why, what you do? I can't remove me here. I am the magic man, I am the king of the air. I